tuli aika paljon tota moraalisaarnaa tosta, kun kerroin, että naiset tykkää murhaajista ja rikollisista nyt ylipäätään. Niin ajattelin nyt kertoa tässä vielä vähän lisää perusteita asialle. Siis just tänä aamuna tuli vastaan tällainen Just Pearly Things-video. Eli hän oli myös omalla kanavallaan puhunut tästä aiheesta, että miksi naiset rakastaa murhaajia. Ja yksi syy on ihan evolutiivinen. Eli sillä on ihan evolutiivinen perusta, että naiset tuntee vetoa murhaajiin, koska aikoinaan, olikohan se, että 10% miehistä murhasi toisia miehiä, niin sille naiselle oli evolutiivisesti hyödyllistä olla itsemurhaajan kanssa, ja se takasi sen, että ainakaan se oma mies ei tullut murhatuksi, koska hän oli se, joka murhasi niitä toisia miehiä. Toki mä itse keksin moniakin syitä, miksi ihan nykyaikanakin nainen voi kokea hyödylliseksi olla rikollisen ihmisen kanssa. Yksi esimerkki on ihan tämä jopa tässä somemaailmassakin näkyvä asia, eli se, että täällä sellainen nainen, jota ajatellaan olevan alhaalla markkinarvohierarkiassa, niin häntä kohtaan kohdistetaan avoimesti kaikenlaista vihaa ja somekiusaamista, niin ihmiset tekee sen somekiusaamisen ihan sen takia, kun ne ajattelee, että tolla naisella ei ole puolustajia. Mutta jos joku nainen on jonkun sellaisen oikeasti pelätyn rikollisen puoliso, niin siinä tapauksessa ihmiset ei uskalla häntä kohtaan kohdistaa niin paljon sellaista kiusaamista. Ja ylipäätään niin kuin nainen, joka on ylipäätään vaikka parisuhteessa, niin häntä kohtaan ei uskalleta niin paljon kohdistaa kiusaamista, koska hänen ajatellaan olevan ikään kuin korkeammalla markkinarvohierarkiassa, ja myöskin ihmiset pelkää sitä hänen miestä, että ne pelkää, että joku mies tulee niin kuin sitten puolustamaan, että he ei ehkä uskalla ihan täysin lähteä urputtamaan tällaiselle miehen kanssa olevalle naiselle, että enemmän ne urputtamiset kohdistuu yksin oleviin naisiin. Yksi syy on myöskin se, että tällaiset vähän niin kuin markkina-arvorajoitetut tai rajoitteiset naiset saattaa oikeasti niin kuin kokea, että he ei normaalimaailmasta löydä sellaista markkina-arvolleen sopivaa miestä, joka olisi myös hänestä kiinnostunut, niin tällaiselle naiselle voi olla ihan hyödyllistä etsiä sopivaa miestä vankiloista. Koska vankiloissa niillä miehillä on sitten kuitenkin, vaikka heillä olisi korkeampi taso, niin heillä on tavallaan kuitenkin vähän rajoitetummat mahdollisuudet. Eli heidän on vähän niin kuin pakko siellä ottaa sitä, mitä he nyt sattuu saamaan. Tai sellainen, että vankiloissa on miehillä sitten kuitenkin vähän sellaista tylsää, niin ne helposti sitten saattaa niin kuin saattaa ottaa sitten sellaisen, mitä tarjotaan, vaikka se ei välttämättä olisi just sellaista, mikä vetoaisi heihin ulkomaailmassa. Yksi syy on myöskin sellainen toive jännemmästä elämästä. Tästäkin nyt moraalisoidaan naisia aika paljon, mutta siis jos on niin kuin tällainen vähän markkina-arvorajoitteisempi nainen, niin hänen elämä on todennäköisesti hyvin hyvin tylsää ja jopa yksinäistä, niin tällainen nainen oikeasti saattaa haluta hakea jotain niin kuin vähän jännitystä elämäänsä, niin hänelle voi oikeasti tarjota sitä jännitystä ja semmoista mielekkyyttä elämään se, että hän niin kuin olisi sitten rikollisen ihmisen kanssa.